Elinalle suuret aplodit. Elina Tampereelta on tullut paikalle ja seuraa. Tää oli hieno yllätys. Hyvä juttu. Ja täältä saa kakkua sitten. Ja ottaa sieltä niin rohkeasti konekäyntiä sieltä Helinalle kakkua ja kahvia. Ja tosiaan täältä sitten saa Kirjo ja Jaskan grillin klassikot. Otetaan tässä nyt täällä on kustannuspäällikkö, kustannusjohtaja Vesa Tomperi. Jos on Kotkan poikiakin päivässä. Eilen oltiin Kotkan meripäivillä ja oli siellä pelaamassa koripalloa ja siinä myymässä kirjoja. Tässähän voi nyt jo kertoa tästä kirjasta. Pannaan tässä peliin käyntiin. Katsotaan, että haluatko Vesa kertoa kirjasta? Se juontaa tuonne 4,5 vuoden taakse, kun olin nälkäisenä tullut kioskille maaliskuussa 2019. Ja sitten mä sanoin Alisalle, että noistahan saisi kirjan noista annoksista. Sitten tuli korona väliin ja sillä ennen koronaa jo toki tuli sit Alisalta semmoinen omat kronikat, jota täällä hän on myynyt. Ja sitten kun idea tuli lämmitettäväksi uudelleen alkuvuodesta, kun Alisa oli palannut kioskille sen jälkeen, kun oli 8 kuukaudeksi siirtynyt eläkkeelle ja sitten pomo oli sattumalta nähnyt hänet ja sanonut, että kioskin toiminta on niin hiipunut, koska hän ei ole siellä enää ja palasi. Ja sinne jälkeen sitten ryhdyttiin tekemään tätä kirjaa, että haastattelin häntä ja ensin oli ajatuksena, että pistetään fiktioon peliin, mutta ei tarvinnut, koska hän muisti kaiken. Mutta tarina on silleen hänen kertomana ja mun kirjoittamana, niin oli ilo tehdä sitä. Täältä sit saa sitten 2-5 euroa Alisan signeerauksin ja jos joku haluaa multakin epäselvällä käsialalla kirjoitetun raapustuksen, niin sekin käy, mutta Alisan signeeraus on oleellinen tässä. Kiitoksia ja viihtykää oikein hyvin. Tässä on loistava bändi paikalla ja kiva, että sääkin on ilmeisesti suosii ainakin sinne 9 asti. Toivotaan pidempääkin. Hienoa työtä ja tosiaan tämä kirja on kulttuuriteko ja Iina-Kaisa, haluatko Iina-Kaisa kertoa muutamat jutut? Sitten otetaan tästä muuten, tästä tulee, täällä tehdään samalla video, on tulossa Ilkka Vainio julkaisema Grillienkeli sinkku, mikä nyt löytyy Spotifysta. Se on siellä just julkaistu ja se on, tänään me tempastaakin tossa ihan pojillekin yllätys tempastaa nyt ihan tänään se laulu yllättäen. Oikein hyvin, tässä on loistava bändi paikalla ja kiva, että sääkin on ilmeisesti suosii ainakin sinne 9 asti. Toivotaan pidempääkin. Annetaan Vesa Tompurille, kustannusjohtaja, suuret aplodit ja tehnyt hienoa työtä. Ja tosiaan tämä kirja on kulttuuriteko. Ja Iina-Kaisa, haluatko Iina-Kaisa kertoa muutamat jutut? Sitten otetaan tästä. Ja siellähän on sitten myös itse ensimmäistä kertaa mukanamme orakkeli Jukka Orma. Kovaa miehistöä ja siellä tekniikkaa hoitaa siellä meidän tekniikkaneuvos Barry Glynn. Näin, niin nyt otetaan tässä tästä verryttelyä. Tänään me tempastaakin tossa ihan pojillekin yllätys tempastaan ihan tänään se laulu yllättäen ja kyllä, se kato Hannu Ranta, kohutoimittaja, hyvä. Sua haastatellaan, sopiiko se? Tietysti. Hyvä homma ja tässä. Ja täällä on antimia, siis nyt on kaikille, siis kakkukahvit löytyy jokaiselle ja tosiaan Alisa tämä tarjoaa, onko se näin? Se on uskomatonta, että se onko kakku hyvä? Kyllä, tunnelma on kova. Hieno homma, kun olette saapuneet näin. Ennakkomaistiainen ottaa kohta myöhemmin. Ja tosiaan terveisiä Kotkan meripäiviltä sieltä. Tässä on rantauduttu ja sielläkin on hieno paikka. Ja sitten tulette syömään, kun olette siinä ottanut huikopalaa, niin siirrytte sitten tänne Jaska Grillin herkkuihin. Ja siellä on. Kyllä. Ja tuu tähän kaikkien nyt läsnä tähän, että näkee kanssa. Siellä Manalankin porukka. Antakaamme suuret aplodit Alisalle! 84 vuotta eikä suotta, että toiminta on erittäin kova. Hän on muutama kerran täältä muun muassa Töölöpuiston Pusikosta vienyt ottanut, kun olet tuonne sammonut, niin olet ottanut tuonne autoon sitten ekan ruokaa ja sitten ollaan lähdetty, silloin mä asuin tuolla Espoossa, niin sinne muutaman kerran olet vienyt autollakin. Tämä on täyden palvelun Jaskan grilli, homma toimii, ruokailut sekä sitten kuljetukset. Näin tämmöisiä lämpimiä muistoja siinäkin on.
Mutta se on tässä kirjassa nyt, tässä Jaska Grillin klassikot-kirjassa, niin on vaikka mitä sulla on ystäviä, niin kerro tästä nyt kirjasta, onko se nyt siinä sun elämästä. Sä oot 30 vuotta täällä ollut. No ei se mun elämästä ole. Sehän on siitä, että mitä asiakkaat on halunnut, se on pantu kirjaan nyt. Ja nyt voi jokainen katsoa, että onko siellä oma vai ei. Mutta tämä on todellinen klassikkojuttu, että on tehty kulttuurityö tästä, että tämä kirja, se tosiaan Aviador kustannustoimittajat tässä ovat sitä täällä myymässä, ja 3. päivä, eli muutaman päivän kuluttuahan me mennään tuonne akateemiseen kirjakauppaan sitten juttelemaan. Mutta sieltä kirjasta löytyy vaikka mitä, Niinistöstä Arto Nyberiin ja Ilkka Vainiosta vaikka Vesa-Matti Loiriin, kaikki löytyy tuossa kirjassa, että on sun asiakkaita ja kertonut tarinat. Mutta nämä materiaalit on ihan parhaita mitä voi olla. Näin se on. Ja haastatellaan sua tuossa vaikka ja rentoutukaa, ottakaa rennosti, tää on hieno
poikkeuksellinen ihminen ihan vilpittömästi sanottuna. Sitten tämä kirja ehkä kertoo vähän tarkemmin millä tavoin, vaikkakin tässä on sitten pääpaino näillä. Pikkusen kertoo, tässä on semmoinen intro, jonka on kirjoittanut tähän sinun vaiheesta, mutta haluatko parilla lauseella todeta, miten sä oot päätynyt tuo grillikioskiin? Grillikioskiin päädyin silloin, kun meiltä lopputyöt ja sitten mä katselin Helsingin Sanomista, että mitä ihmettä, että ei ole minkäännäköistä työpaikkaa. Ja sitten lopulta mä löysin että yötyötä grillillä ja sitten tulin. Ja Harri Huovinen oli sitten ottanut minut vastaan ja katseli minua vähän aikaa ja sanoi, että joo, näytäpä todistuksessa, että minkälaisia työtodistuksia sinulla on, että kyllä sulla varmaan kummosia on. Ja mä sanoin, no ei näin mitään kummosia ole, mutta onhan näitä nyt jonkun verran. Sitten se katsoi ja sanoi, ai jaa, sehän on vanha ihminen. Mä sanoin, että joo, niin olen, että mitä se meinasit. Minä luulen, että sä oot tommonen 20. Mä sanoin, miten niin, että kato nyt niistä paperista, että mitä siellä on. Oh, sä oot just 50 täyttänyt. Mä sanoin, niin olen, että mikäs siinä. Sitten se sanoi, että joo, odota 2 viikkoa, niin sitten hän tietää, että ottaa sä vai ei. Sitten se soitti mulle ja sanoi, että joo, että mä otan sut, että sulla oli niin hyvät työtodistukset, että kyllä mä tiesin, ettei kukaan hullukaan mene yöllä töihin. Että totta kai se minun työ. Sitten mä sanoin vielä sille, että no niin, että nyt kun sä tänne otit, niin se on nyt semmoinen juttu, että tästä tulee maailmankuuluisa kioski. Ja Harri siinä maailmankartalla, niin me katsotaan, että mitä tehdään. No miten meinaat saada tämän maailmankartalla? Niin mä sanoin, että no, jos ihminen ottaa sydämen ja pistää sen tohon noin ja kattelee sitä ja tekee työnsä sen mukaan, niin kyllä päästään. Sano, no, näytä mulle se ihminen. Nyt sinne on näytetty ja nähty, että siellä me ollaan maailmankartalla. Mulla oli tässä toissa vuonna yksi nuori amerikkalainen poika, ehkä oli 23-4, ja tuli kioskille ystävänsä kanssa ja sanoi, kuule, minä olen nähnyt sinun kuvasi tuolla amerikkalaisessa päivälehdessä ja siinä sanottiin, että joo, että siellä jossain Suomessa on se. Minä tulen Suomeen, kun minulla on suomalaisia kavereitakin siellä, että mä menen niiden luo sitten ja niinhän mä tulin ja nyt mä oon tässä. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä se ihan totta on. Niin sitten siinä vähän aikaa juteltiin ja mä kysyin, että mistä hän on sitten ja mitä hän on tehnyt ja sillä tavalla. Sitten poika sanoi mulle, että kuule, tiedätkö, että yksikään suomalainen ei ole hänen kanssaan noin jutellut eikä ottanut hänestä mitään selvää. Ja sinä tässä ihan muutaman minuutin aikana otit hänestä kokonaan selvää. Kyllä minä olen niin onnellinen, että nyt mä lähden, ja sanon, että ei suomalaiset, ei ne ole niin pahoja kuin niitä on puhuttu, että sanotaan aina, että ne on niin jöröjä. Minä sanoin, että joo, kato, että suomalaisia on joka juna, että niitä on jöröjä ja niitä on semmosia, mitkä juttelee ja haluaa tietää myöskin jotain toisestakin ihmisestä eikä vaitteesta. Ja siinä oli pieni kaunis rintaneuva ja sitten kirjassa luki, että minä muistan sinua aina ja sinä olit semmoinen kaunis kukkanen ja tämän minä lähetän sinulle kiitoksesta siitä, että huomioit minua. Minusta vaikuttavinta on ollut se, että sä selvästi saat ihmiset avautumaan oikeasti itsellesi ja se ei ole mitään semmoista pintaläppää tuossa kioskilla, vaan niin tavalliset ihmiset kuin tunnetummatkin ihmiset, Ile muun muassa, muiden muassa, ovat avanneet sydämensä sulle ja sä oot kunnioittanut sitä ja kunnioittanut tavallisia ihmisiä. Me on koittanut tähän saada ne sellaisenaan omalla tyylillä ja sä oot, ilman sinuahan näitä, tässä ei ole riviäkään tietenkään. Sitten mä, niin kuin tuossa kerroin, niin ehdotin, että laitan fiktiopediin, mutta ei tarvinnut tosiaan, koska muistat kaiken. Ja sitten nämä tuntemattomatkin henkilöt, jotka ei ole omalla nimellään tuolla, niin heillä on omat tarinansa ja kuka mistäkin. Antanut nyt annosta presidentille. No en tietenkään, kun
hänellä oli semmoinen tilanne, että hän tuli tuolta Storvillestä ja oli sitä mieltä, että hänen pitää saada annos, mutta kun mulla oli jo yksi kerta tapahtunut niin, että kun Storvillestä tuli kaveri ja teki annoksen ja sitten se tuli seuraavalla viikolla Storvillestä ja yritti tehdä uudestaan, niin mä sanoin, että ei, että kunhan tuut sitten, että tuut ihan jostain muualta, ei Storvillestä, niin sitten saadaan. No jos mä luen tässä esimerkin, mitä havainnollistaakseni, mitä Alisa juuri totesi. Jokinen nojasi tiskiin, pysyi sillä tavoin jotenkuten tolpillaan. Taksikuski ammatiltaan, tänään vapaalla, ei siis tolpallaan. Minä tiedän, mitä siihen tulee. 2 kokolihapihviä, 2 kananmunaa, kinkkusiivu ja nakki. Jokinen sai eväänsä, söi ne ja häipyi hoiperrellen. Kului muutama päivä ja Jokinen tuli uudestaan, nyt selvinpäin, eihän sitä nyt työaikana. Tuumin tässä, että olisikohan mahdollista saada oma annos. Sinulla on jo Jokisen eväät. Ilmaista annosta vaan kävi maksamassa, mutta ne eivät menneet roskiin ekologisen periaatteen mukaisesti. Ja nyt sitten, ennen kuin bändi jatkaa, niin tosiaan kirjaa saa tästä ja Alisa sitten niitä on luvannut signeerata. Ja tässä voisin luovuttaa muutaman vartavasten teetetyn taideteoksen. Tämmöinen Juhana Karlsson-niminen graafikko on piirtänyt Alisan tänne. Ja nyt luovutetaan sitten ne 3 kuvaa, jotka on tässä kirjassa niin kehystettyinä. Tässä on ensinnäkin Ilkka Vainiolle omaksi. Todella upeaa, hienoa taidetta. Tämä menee kunniapaikalle. Todella hienoa. Kiitos taiteilijalle teille. Ja sitten Arto Nybergille. Onko Arto siellä? Onko Nyberg siellä? Anna ne Arto Nyberg. Se on tää mun. Suuret aplodit. Arto Nyberg on saanut, hänellä on oma nimikkoannos täällä. Ja todellakin hieno teos. Sano muutama sana, se nyt onnistuu. Muutama sana. Tämähän on suuri kunnia ensinnäkin saada onnitella Alisaa tänään ja toisekseen, niin kuin Alisa mulle laati tämän oman annoksen, niin sitä on tullut syödyksi. Kiitos taiteilijalle. Tämä pitää laittaa, jos ei muualle, niin ainakin vessan seinälle. Se on upeaa taidetta ja tosiaan, mikäs on sun se annoksen nimi? Se on TV-toimittaja. Muistakaa syödä, melkein yhtä hyvä kuin Ilkka Vainio on erikoinen. Ja vielä sitten last but not least tämä Alisa, nykyisen presidentin kerran. Tämä on luvattu annos, tällaista ei ole, mutta se tarina on kirjassa luvattu annos tällaisen piirroksen kerran. Nyt palkkioikaa meitä. On aika palkkioida. Niin. Eläköön Alisa! Eläköön Alisa! Eläköön Alisa! Eläköön Alisa! Eläköön Alisa!